Tästä alkaa reissu polkupyörällä Jyväskylästä Kuopioon. Kerätään kaikki pullot siitä matkalta. Mä oon nyt Vaajakosken ABC:llä. Mulla on mennyt 50 minuuttia ajaa tänne. Toisaalta tässä on koko yö aikaa. Jes, vihdoinkin sais ajaa 100 tässä. Ja just kun on hyvä vauhti päällä. Tämmönen vittu saatana löytyy tältä tienpenkasta. Ja mun pitää noukkia se. Tiinan tupa ohitettu. Puolivälissä matkaa. Nyt alkaa vähän pikkuhiljaa tuntua, että olikohan tässä tehtävässä mitään järkeä. Tässä jo hetken miettinyt, kuinka pitkään tää loiva ylämäki oikein jatkuu. Ja vastaus on, että kyllä. Kuopio 56, Suonenjoki 6, mutta Kuopio 56. Siellä luki edellisessäkin kyltissä, että Kuopio 56. Matka etenee niin hitaasti, alkaa vähän jo kyllästyttää. Kun juomiset kesken muutama kilometri sitten, pitää selvitä loppuun asti ilman nestettä. Elämät jatkuu, jee! Nyt mä tiedän, miltä meidän isovanhemmista on tuntunut, kun ne on polkenut kouluun, kun on jatkuva ylämäki ja vastatuuli. Viimeiset kilometrit käsillä. Täällä sitä ollaan Kuopion hotellissa. Seurakka on tehty. Helppo hommahan tää oli, mutta en tee toi.